No niin, hyvät isännät, tervetuloa nyt sitten tähän hengennostatustilaisuuteen. Huomenna sitten koittaa se H-hetki, kun on traktorimarssin vuoro startata kohden Helsinkiä. Joo, kiitosta. Joo, saanko esitellä tässä mun vieressäni on Leo Jomppali. Hyvää päivää. Leo toimii tässä tällaisena eräänlaisena käskynhaltijana kanssa tässä samalla tässä sitten, kun tätä marssikuviota. Joo, terve vaan kaikille. Joo, Leksahan voittaa turvata sitten, jos tulee joku hätäisiä Helsingissä, jos traktori vaikka eksytä tai muuta, tai traktorilla hajoaa tai joku tällainen. Niin. No joka tapauksessa huomenna illalla lastataan aakkosjärjestyksessä traktorit Seinäjoen ratapihalla. Siellä on raide 18, muistaakseni siinä on sellaiset magasinit, niin ensin menee peladukset ja kaset ja loppupäässä on sitten uudistukset ja sensorit ja näin, mutta Muistakaa nyt, että tullaan sieltä Nurmoon puolelta sitten sinne lastauslaiturille. Se hyvä ei ole suinkaan siellä, siellä päärautatieaseman puolella, mistä ihmiset menee. Tämä oli Leo hyvä huomio. Sieltä tarava puolella. Kiitos Leo. Ja tosiaan tilanne on tämä, että eihän nyt hullukaan lähde täältä Pohjanmaalta ajamahan sitä matkaa, sehän kestää päivän ellei kaksi, niin me menemme yöpikajunalla ja siellä on makuuvaunut hytit joka hittellä ja lastaus tapahtuu Korson asemalta on teollisuusraide varattu meillä, että siellä on aamu 6-9 on purkamisaika sitten ja siinä samalla lailla ensin purjetahan Fiatit ja peladukset ja alkupään konehet ja sitten sitä mukaan kun purjetahan niin lähdetään ajelemaan kohti eduskuntataloa ja Mannerheimia. Sanon tähän vaan, että sen takia tässä aakkosjärjestyksessä näyttää paremmalta, että on vähän niin kuin saman merkkiset, jotka on yleensä saman färisiäkin, niin no paitsi nämä teuvalaisten färjätyt, mutta kumminkin niin, että saama siihen jonkinlaista yhtäläisyyttä ja yhtenäisyyttä siihen. Ottakaa muuten tuossa on koppa keski tasapökkää ja joo, lisää siitä tehkää hyvin. Ei muuta kuin sellainen reilu marssihenki, mehän sen takia osoittamahan mieltä, että tuo polttoöljyn hinta on noussut niin räjähdysmäisesti. Tosin se nyt on viime aikoina vähän laskenut, mutta kumminkin me menemme nyt vaatimahan verohuojennusta viljelijäväestölle. Liikenneministeri Heinonen on luvannut tulla eduskuntataloon portahille niin ottamahan delegaation vastaan, ja jos Lipposelle ei kihti vaivaa, niin saattaa olla sekin siinä paikalla. Ja kepulaisia siellä on joka tapauksessa perkeleistä ja ahua myöten. Kärjänen on aina. Leksa nyt aika hiljaista tämä väki, mutta määrätietoisen näköistä, että hyvät isännät, kyllä mä uskon, että me tehdään tästä hyvä tapahtuma. Mutta sellainen käytännön seikka, pistäkää nyt tarkkaan, kuinka moni teistä tietää Korson? Jaa, siellä yksi käsi nousi. No joo, niin. Joka on hyvä lähtö. Meidän Korsosta lähdetään nimittäin Helsinkiin, ja se ei ole aivan yksinkertaista nimittäin, koska siinä onko pelarusmiehissä yhtään Korson tuntijaa oli, kun pelarukset lähtee? Minkälaisella sinä ajat? Mikä sulla oli? Pelarus. Setori. Jaa, setorilla ei no niin. Mutta kumminkin selkäyden vuoksi vedetään mutta Leo, me tehdään poikkeus. Leo, sä saat mennä Nuffilas ensin kumminkin. Leolla on punainen ohjaamaton Nuffi, niin seurakkaa sitä Leksa lähtöä. Nuffilaansa estin, niin, mutta se, että minä tunnen Helsinkiä sen verran, koska minä olen käynyt aikoinaan siellä liikemiesten kauppaopistolla. Nimenomaan, ja Leohan on paitsi viljelijä myös turkistarhaaja. Ja tilanne on tämä, että niin sen takia, kun siellä on liikennevalio, niin me ei voi aivan seuraa johtajaa periaatteella siellä mennä, että voi olla, että joudutaan aika paljon ominkin päin ajamahan. Tietääkö, kuinka moni tietää Niemenmäen Ruskiasuon ja Pikkuhuoppalahden Lilla Hoplaks? Joo, siellä näyttää takaa nousevan. No mä annan nyt pähkinänkuudesta tämän, pistäkää mieleen. Kun te lähdette Korsosta ajamaan, se on Tikkurilla vähän pohjoispuolella, tuutta Tikkurilahan siitä heti kun mennään, niin siitä te joudutte kääntymään Laajalahden väylälle, koska siinä on vittumainen liikenneympyrä, mutta meitä sumeilematta sinne kyllä yleensä traktoria väistetään. Meitä vain, niin siihen pitää vähän tuupata sinne joka tapauksessa, niin siitä menee aika suora tie pääsettä tuonne niin Ruskiasuolle tai lähelle, Haakahan, Pohjois-Haakahan ainakin, eikö näin ollut? Mä oon itsekin vähän sekaisin. Mä sanon tähän nyt heti, että me emme saa sinne poliisi saattua, että muutenhan me voitaisiin köpötellä poliisin perässä, mutta kun
meillä on tämä mielenosoituslupa vaan siihen Mannerheimin tielle ja eduskuntatalouden eteen ja näin. Että joo, hakekaa tosiaan siellä joudumme vetämään liikennesääntöjen mukaan. Ei ajella niin kuin Seinäjoella, Kurikassa ja Lapualla ja nykyään Kauhajoellakin. Että tämä oli hyvä havainto. Valoja on, että ei punaisia päin. Että olin nyt sanomassa, saanko mä sanoa, me tuumme näin, että kun me ei päästä Mannerheimien, siinä on nimittäin Ruskeasuun kohdalla, siinä on jokut Ruskian suoritarit vähän toheloudut siinä ja ne on saanut sen tien poikki. Siinä on jonkunlainen krooppi siinä ja sen takia meidän pitää mennä tosiaan sieltä Haakan liikenneympyrästä kohti Pitäjänmäkiä. Joo, näin. Ja siitä edellensä sitten Munkkiniemehen ja sieltä sitten lähdemme taas tulemahan. Sieltä tulee tällainen niin kuin, se on Huopalahden tie, se nyt varmaan on useimmille tuttu, lieneekö näin? Joo, siitä ja seuraat, me pidetään aina välillä, jos joku osa porukasta jää liikennevaloihin. Niin siinä jää tankakkaa kotona, älkää siellä on hankala mennä tankkaamaan, ja siellä on kallihempaa mitä tulee. Löpö on siellä Helsingissä aivan saatanan kallista, että äläkää. Joo, no mä nyt vielä äkkiä Passiuksen katua miettä, Linnankosken katu vasemmalle, liikenneympyrä. Siinä on muuten yksisuuntainen, ei voi mennä Mekeliinin kadulle kääntyä siitä, mutta meitä Topeliuksen katua, se on Mannerheimin tien suuntaan. Se on aika helppo. Topeliuksen kadulla älkää vedelkö, vaikka mieli tekisi, niin älkää vedelkö niitä jalkakäytäviä pitkin. Siinä on melkein aina poliisipartio. Ja jatkatta edelleen Mannerheimin tien suuntaisesti, mutta ei Mannerheim ja Runebergin katua. Siitä tulee pienempi Arkadian katu käännettä vasemmalle siitä. No niin, kohta jo kuulkaa. Ollaan kartalla, koko kaikki kartalla vielä. Joo, siinä pitäisi näkyä sitten, moni on ainakin kovasta nähnyt rautatieaseman, onko tuttu sellainen? No niin, mä näytän tästä Leiksalon asemankuva, se on niin muuten Eliel Saarisen piirtämä, oikein kaunis vanha rakennus. Mutta niin, joudummeko me sinne asti? Me joudumme, me tuumma siitä mikä se nyt oli, me katumaan perkele mun itsekin, mutta joka tapauksessa. Kaivokatu. Siitä ja Mannerheimille asema näkyy, ei kun se oli Arkadian katu. Joo, no niin. Sibelius Akatemian varmaan joku ainakin. Apelius Akatemia. No niin, mutta siitä heti koukkaata vasemmalle, niin siinä on eduskuntatalo ja siellä on ainakin meidän piirin päällikkö. Vastaus pitäisi olla. Joo, heti. siellä Lindströmin pitäisi olla Kymeestä tullut sinne vastaan. No niin, tämä selvä. Huomenna lähdetään ja pidetään palaverini tähän ja asiat lienee selvä. Ottakaa tästä valokopiot kaikille vielä tästä Helsingin kartasta ja jokainen vetää punaisen viivan sitten siihen. Mä jaan tästä taas nämä kaljapotut. No niin. Ja hyvällä yhdistysmielellä siellä sitten matkassa ja mukana.